Moi kaikki! Tänään näytän mitä tehdä, jos kopiointi ja liittäminen ei toimi Windows 10. Avataan komentokehote ja syötetään seuraavat komennot. Avataan se järjestelmän valvojana, melkein unohdin. Kirjoitetaan cmd cd c echo off. Tämä merkki, klikkaa ja sulje sulut. Paina Enter. Sitten kirjoita sfc scannow. Skannaus alkaa, odotetaan sen valmistumista. Skannauksen jälkeen kirjoita dism. Ja sen jälkeen kirjoita chkdsk. Tämän pitäisi korjata kopiointi- ja liittämisongelmasi. Se oli siinä, moikka kaikille.